heti kun teidän äiti lakkaa huoraamasta. Ai! Sun vitsi saatana. Hei! Tää on vitsi ja tää on kohta sun perseessä pystyssä! Häh? Äijäskin sanoo. Tää on vitsi. Tää on vitsi. Tää olis ollut hyvä, kun sä ois onnistunut. Voi vittu! Tää on vitsi saatana, kun tää nyrkki on sun perseessä pystyssä! Mitä mä repäsin? En mä pystynyt olemaan. Ei vittu. Oi jättä Pekku, oi jessu sentä. Kato nyt sua. Oi hirveä. Voi vittu. Tää on ihan spirma. Voi vittu! Voi vittu! Se oli hyvä, kai se kerkis tulla. Olis varmaan kuollut. Hei Alpo herää, hei! Hei, sen nimi oli Jammu, sun nimi on Alpo. Ja me ollaan asuttu nyt joku yli vuosi jo tässä kämmässä. Tää oli teidän tuparit kyllä. Niin ne on just muuttanut. Niin nää mun kavereita, tässä on Jammu ja älä heitä noin häiriöön se. Ja mitä lisäistä? No se te kieltää mulle. Noniin. Nää on mun kavereita, tässä on Jammu ja tässä on Pekkuli ja tuolla on Kipe ja Se olis mennyt ihan vituun. Niin, no mä näin vaan sivusilmäksi ja mä sillä. Action. Ai hyvä. Aika hyvät leijät. No niin. Hyi vittu, tuli varmaan kaksi lusikaa. Se se Jammu on kyllä raivohunukkuu sen päästä. Hei, koita sen. Joo, mä koitan sen. Se Jammu on kyllä ihan sitana raivohunukkuu sen päästä. No. Hei, anna se vitu. Mä yritän. Se ihan siistiä. Hei, älä kuvaa nyt mitään, ei kuvata vähän. Älä pidä pienen tauon. Ei tästä tunnu hevon vittu. Ottakaa pari kertaa ilman kameraa. Niin, no niin. Niin, action. Se on kyllä.